Siellä on muuten tosissaan Krikeradion studion VIP-paikat tuolla noin. Siellä mahtuu tosissaan semmonen 6 ihmistä maksimissaan tai jotain sinne päin ja maksaa tosissaan 10 euroa per lähetys. Siinä tosissaan aina ne vierailevat tähdet istuskelee, kun joskus olette varmaan kuullut lähetyksissä jotain taustamelua ja silleen. Jaahas, se olisi taas tämän vuoden ensimmäinen formula-viikonloppu menossa ja näin poispäin. Eihän sunnuntaipäivästä muuten tuu mitään. Tietysti jonkun mielestä voi vaikuttaa aika tylsältä katsella vaan, kun tyypit ajelee ympäri rataa, mutta ihan hyvää viihdettään tää on. Joo, tarkoitus olisi taas tehdä safkaa. Saatana. Hyvä, kun ei palannut nää kananmunat tässä. Joo. Elikkäs tänään olisi safkana kanaa. Voi vittu, kun meinas palaa pohjaan nää. Kun kokkaustaidot, kun ei oo mitkään parhaimmat. No joo. Sitten saatana. Nää on vähän yksinkertaisia kyllä nää mun kokkaukset, mutta ei sen väliä. Sitten veivasin tos pari päivää sitten tällaisiakin. Lyödääs noin mikroon. Toivotaan, että meille ei käy samalla tavalla kuin Pasi Viheraholle aikoinaan. Ja näin poispäin. Lyödääs ne sinne pariksi minuutiksi. Eiköhän ne siinä ajassa kypsy.